Hertsilä. Hei, me ollaan Ninkan kanssa täällä PMC:ssä ja meillä on täällä haastattelussa Snow Swaps. Kauanko teidän bändi on ollut? Mitä sieltä sanoo? Puhuu äänpäivät suunnilleen. Joo. Ei kovin kauan. 2012 aloitettiin. Miten bändi on syntynyt? No me ollaan veljekset, ne ollaan hoiteltu aina ja Roope on myös Erkku, niin ollaan 300 hoiteltu, vaikka kuinka ole. Sitten lopulta Termusa bändilehrin kautta sitten saatiin niinku bändikokko sieltä ja sitten alettiin vaan, saatiin idea, että aletaan soittaa. Sitten pojat kerran bongas minut, kun me olin esiintymässä, ne tuli sitten pyytämään, että voisinko mä tulla kanssa. Minä sitten suostuin. Joo, niinhän se oli. Kuinka paljon te keikkailette? Keskimäärin kerran kuussa. Nyt on luota syksyllä, paljon. Syksyllä tuli 7 keikkaa. 8. Ei tullut. 8. Aivan sama. Sitten on sillä yhdellä, kun me oltiin silloin 2. En niin. Aivan älyttömän monta. Ja nyt ollaan heti sovittu pari alakuvaiksi. Lisää tulee koko ajan. Ihan kiitettävästi. Toivottavasti. Teettekö itse laulunne? Meillä on nytkin suuri osa omia biisejä. Joo, sanotaan näin. Ketkä on teidän esikuvia? Green Day ja Blink 182. No. Ja niin. Sony. Mikä on lempipizzanne? Joo. Semmoinen. Tuli kyllä niin nurkanne. Siellä pitää ainakin kinkkua ja ananasta. Olen ja samaa mieltä. Mien. Salami ja vielä joku. Herkku siihen. Outsideri. Niin tämä on niinku näitten kolmen lempipizza, ei minun. Niin. Samille tarjolla pizzaa. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Kiitos. Hertsilä.